Pidu! Ei niitä nyt sytytellä. Siis mitä tässä ei tarkoitus? Voisit sammuttaa noinkin, mitkä sytytit äsken. Laita tähän tulee vaan. Mitä mä sanoin? Niin joo. Mä pelin tän videon mun isteen kanssa. Ja juttu on negatiivinen Mikki Hie. Sen YouTube-kanavan logi. Sano sen YouTube-kanavan nimi. YouTube-kanavan nimi on siis Pelaajaväli 17. Pelaaja 17. Pelaajaväli 17. Ruveta. Ja siinä teemme kuvaa makas. Ei oo mainostusta. Jei. Mainostetaan nyt omaa kanavaa. Tässä on Pelaaja 17 moi. Sä oot Pelaaja 17. Mä oon LPS Nammut Nasserissa. Ja sitten Hero, ainakin minä sanon sitä YouTube-kanavaa. Ja MK. Toi on tyttö ja MK on poika. Ihan sama se saa olla poika. Tyttö Ei täällä MKta eikä Nastarissa oo. on. Ei oo. No ihan sama, mä kutsun niitä siksi. Eikä Ja toi... Se oli mulla vähän tämmönen huoripäivä tänään. Niin, Pelaajaväli 17. Sanokaa Pelaaja 17. Ja MKlle mä oon semmonen juttu, että